Koneen käytöstä on pyritty tekemään mahdollisimman yksinkertaista. Itse koneessa on vain virtakytkin ja konetta operoidaan jalkapolkimella. 76 millin hylsylle kellattu etikettirulla asetetaan koneen takaosaan ja etikettinauha vedetään kumitelojen läpi. Pullon paikallaan pitävät ohjurit säädetään paikoilleen, samoin kuin telat, joiden päällä pullo pyörii. Jousikuormitteinen pullon paikallaan pitävä varsi säädetään kohdalleen ja etiketöinti voi alkaa. Itse etiketöinti on hyvinkin helppoa. Säätöjen ollessa kohdallaan etiketöitävä pullo asetetaan paikalleen ja painetaan jalkapoljinta. Valmis pullo otetaan pois. Otetaan seuraava pullo, asetetaan samalla tavalla ja painetaan jalkapoljinta. Pienten halkaisijaltaan alle 3-senttisten pullojen etiketöinti tapahtuu samalla tavalla kuin isompienkin pullojen. Tarvittavien säätöjen jälkeen pullo asetetaan koneeseen, painetaan jalkapoljinta ja etiketöinti on valmis.